Tässä on ainoa rintatreeni, mitä tarvitsee kasvattaa isot tissit. Low volume ja todella kovaa työsarjatyöskentelyä. Aloitetaan alkulämpöllä tietenkin normaaliin tapaan. Tässä on jo toki pohjalla nämä punnerushaasteen aamun 66 punnerusta. Ja tässä näkyykin sitten ilme kun hoksaa, että jäi kuulokkeet kotiin aamulla. Mut jes, lähdetään suorittamaan eli pec deck tai joku chest fly, kuhan olisi toi selkä tuettuna, että pystyy pitämään ne lavat siellä penkissä. On se sitten vaijereissa tai missä ikinä onkaan, niin kunhan selän pystyy tukemaan, että jää se rinnalle se liike oikeasti. Keskittyy vaan siihen, että pysyy oikeasti ne lavat siellä yhdessä ja selkä tavallaan lukittuna, että saa vedettyä sen rinnalla, ettei noin lähde karkaan noin olkapäät eteen, koska sitten se menee olkapäälle se liike ja se rinnan loppurutistus jää sieltä aika vähäiselle. Myös kannattaa keskittyä tuohon noita hauistaipeita vähän niin kuin yhteen, sen sijaan, että koittaa noita ranteita tunkea yhteen, niin saa sen oikeasti sen squeezin sinne loppuun. Ja todella syvä pitkä venytys sinne. Eli tehdään 5-8 toistoa, 2 sarjaa failureen ja 1 sarja lämmittelyä tuntuman hakuun just se asentoon ja muuhun. Sillä saadaan hyvä alku tälle näin. 1 venyttävä liike pitää aina olla rinnalle, se on tärkeää. Ja hyvällä rutistuksella tietenkin. Failureen. Yes. Sitten vinopenkki. Itse tykkään tehdä Smithissä tai käsipainolla, mutta vapautanko on myös ok. Mutta Smithi on mulle semmonen, mitä mä tykkään tehdä, että siinä saa parhaiten vaan oikeasti rutistettuista painoa ylös. Ei tarvitse miettiä paljon muuta. Ensimmäiseen työsarjaan latasin sitten 100 kiloa tosta. Oli vähän ehkä kevyt, mutta aika lailla sama loru, 5-18 pyritään hakemaan. Tämänkin saa vetää ihan failureen tai sitten sinne noin 1 RIR, eli noin 9 RPE kohille, 9,5 RPE kohille. Ja tosiaan 2 työsarjaa. Tässäkin kannattaa oikeasti keskittyä, että saa sen niinku tuohon rinnalle tuntumaan, ettei lähde noille olkapäille. Vaikka vinopenkissä se on helppo tehdä myös olkapäille, niin keskitytään tekemään siihen. Viedään failureen. Tämän liikkeen lisäksi, jos haluaa 3. liikkeen tähän, niin joo, voi tehdä myös ihan tasa niin kuin penkin. Ehkä sitten siinä kohtaa käyttäisin käsipainoja mieluummin tai sitten jotain vastaavaa. Mutta nämä 2 liikettä oikeasti riittää tekemään kokonaisvaltaisesti niin kuin rinnan. Tämän voi tehdä 3 kertaa viikossa tämän treenin, 2 työsarjaa kumpakin liikettä. Ja siis se volyymi oikeasti riittää, kun sen tekee vaan failureen ja palautuu hyvin. Toisessa sarjassa oli 110 kiloa ja se jäikin sitten kunnolla failureen kesken. Eli oikein hyvä treeni, sain nopeasti tehtyä ja tein vielä ojentajat loppuun, mutta sitä nyt ei tässä videossa näkynytkään. Ja hei, ei muuta kuin Winter Arki päälle ja lähtekää tekin painamaan. Vetäkää oikeasti ne sarjat failureen, palautukaa, älkää tehkö turhaa volyymia ja jes. Hei, näkemiin!